Muistatteko ajan muutaman vuosi sitten, kun tämmöinen yleinen perussuomalainen näkökulma oli, että Suomessa ei ole äärioikeistoa? Ja tämä näyttäytyi siten, että jotkut ihmiset ihan suoraan tekivät, kuten Mia Autero, joka sanoi, että Suomessa ei ole äärioikeistoa. Ja tämä sai joskus hassuja muotoja, että esimerkiksi Jussi Halla-ahohan ihan televisiossa asti kävi keskustelemassa Suomen vastarintaliikkeestä silloin, kun Suomen vastarintaliike oli uudempi asia. Ja silloin hän selitti, että no, kuka tahansa voi pistää kotisivut pystyyn, joten tämä ei ole mitenkään relevantti asia ja näin edespäin. Mikä tietenkin nyt näyttää vähän hassulta, kun Yhdysvaltain valtio on tehnyt terrorismijärjestön tästä kyseisestä ei olemassa olemattomasta järjestöstä, joka on ilmeisesti vaan nettisivu. Näin on oltava, tai Jussi Halla-aho on erehtynyt, ja me tiedetään, että Jussi Halla-aho ei ole koskaan ollut missään merkittävässä asiassa väärin. Näin hän sanoi presidentin vaalikaudellaan ei niin kauan aikaa sitten. Toki Jussi Halla-aholla on nyt muitakin ihan loistavia ulostuloja ollut, että me nähdään se, että kun hän demonisoi, että mitä kaikkea maahanmuuttajat voivat tehdä, niin tämä on jotenkin semmoista, että tämä on asiallista järkipolitiikkaa, mutta sitten jos joku näkee jossain jotain demonisointia äärioikeistosta, niin siihen täytyy sitten mainita, että miten uniin tulee tällaiset kuvitteelliset nahkasaappaat ja muuta vastaavaa. Nyt tietysti tilanne on vähän hankalampi, koska tämän hetken skenestö on semmoinen, että kukkavirtakin lopetettiin tänä vuonna. Eli tähän vuoteen asti niitä oli aina joka ikinen vuosi, mutta tänä vuonna se jätettiin väliin, mikä on hyvin erikoista, koska kukkavirta pistettiin sen kunniaksi, että oli nämä Turun puukotusiskut. Ja sitten siinä yleisesti vedottiin kaikkiin terrorismin uhreihin. Ja tänä vuonnahan me saatiin Oulussa Valkeassa oikein useampi kappale terrorismin uhreja. Et eroaa normaalista väkivallasta siten, että se on terroristista väkivaltaa. Ne puhuivat terrorismista, joten nyt olisi ensimmäistä kertaa vuosi uusia uhreja, joita kukittaa. Kysymyshän ei ollut missään tapauksessa politiikasta ja äärioikeistosta, joten olemme kokoontuneet tänään kunnioittamaan Turun uhrien lisäksi terroristi-iskujen uhrien muistoa kaikkialla Euroopassa. Ennen kuin laskemme kukat Aurajoen virtaan, muistopuheen pitää kansanedustaja Vilhelm Junnila. Ja tietenkin me muistetaan, että tämä tapahtui tällaisessa kontekstissa, missä tämä suhtautuminen tämmöiseen yleisempäänkin väkivallan käyttöön oli hyvin tämmöistä sademiesmäistä. Ja mä oikein tiedän, mitä siihen voi sanoa, kun että onhan nämä asiat tietysti hyvä muistaa ja muistamme tämän kontekstin ja kaikkea muuta. Mutta tämän päivän aiheena on tietenkin tuoreempi asia, eli nyt me olemme päässeet tässä Kankaan pään tapauksessa hyvinkin pitkälle. Niin pitkälle, että nyt ei voi sanoa, että Demla on vapauttanut, vaan nyt ollaan nimenomaan aika voimakkaasti tuomitsemassa. Ja tähän liittyen, no, meidän täytyy miettiä, että mitähän näille Lubenin sankareille onkaan tapahtunut ja mitä siihen liittyy. Tässä tapauksessa kiehtovaa tietenkin on se, että tähän on nyt liittynyt paljon tämmöisiä uusiakin asioita. Eli me nähdään, että siellä ollaan rakennettu useita kymmeniä kiloja räjähteitä ja haalittu lukuisia sarjatuliaseita ja kaikkea muuta tämmöistä pientä. Ja tässä sen määrä jo itsessään viittaa siihen, että tätä ei ole vain huvitarkoituksessa tehty, vaan tässä on ollut suurempia mittakaavoja. Samalla me nähdään, että aina kun äärioikeistolainen sanoo, että se on äärioikeisto, niin se valehtelee. Eli tässä on ollut tämmöiseen äärioikeistoon liittyvää toimintaa, jossa ollaan tehty yhteneviä tatuointeja, mutta jopa näistä tatuoineista niin on yritetty mitigoida sitä tilannetta pois. Eli nämä ihmiset eivät toisin sanoen ole rehellisiä. Eli se tarkoittaa sitä, että jos äärioikeistolainen sanoo, että se on äärioikeistolainen, niin se ei tarkoita yhtään mitään. Se, että joku, jota sanotaan äärioikeistolaiseksi, sanoo, että se on äärioikeisto, niin se ei ole kiinnostavaa, relevanttia tietoa. Se ei muuta arviota yhtään mihinkään. Ja tässä ilmapiirissä niin toinen asia, mihin haluan kiinnittää huomiota, on se, että nämä tekijät on yllättävän vanhoja.
Ja tämä jengitoiminta on myös pyörinyt yllättävän pitkään, eli meillä on selvästi tässä tämmöinen toiminta, jota ollaan hyvin pitkään jatkettu, ja siihen on liittynyt useampia ihmisiä kuin mitä nyt tässä on edes tuomiolla ja näin edespäin. Itse voisin arvailla, että tässä heidän toiminta-alueellaan on aikaisemmin ollut muuan tämmöinen perussuomalaisen rukousvastaus, niin en tiedä, että onko se Jumala vai nämä kaverit siellä mahdollisesti käyneet, että tämmöisiä asioita voi vähän arvailla, että ainakin lokaatio sopisi, ja me niin kuin tiedetään, että näistä maahanmuuttokeskuksista on näissä tämmöisissä siege-piireissä puhuttu siihen aikaan aika mielenkiintoisen sävyyn, ja tietysti muutenkin tällainen persulainen mielipide siihen on ollut hyvin tietynlainen. Ja tämä tavallaan avaa sen, että meillä on nyt tässä tämmöisiä keissejä, ja me nähdään itse asiassa, että tällä hetkellähän perussuomalainen näkökulma näyttää olevan se, että kukaan ei kiistä äärioikeiston olemassaoloa, vaan se et, ja nyt se on mennyt siihen, että kukaan ei ole koskaan sanonutkaan, että sitä ei olisi missään ollut. Toki siis tästä täytyy olla tarkkana, että esimerkiksi jos jotain Orpoa haluaa tähän väkisin liittää, niin Orpo tietysti viittasi ainoastaan eduskuntaa, tämä on eduskunnan ulkopuolinen voima. Tosin kun hän on Orpo ja hän on ollut Junnila kohun alla, niin me selvästi nähdään, että tämä on vähintään puolueellinen tämä lausunto siitä, että eduskunnassa ei ole mitään, koska se on tavallaan aika voimakas kannanotto siitä, että Junnilalla ei ole mitään tekemistä äärioikeiston kanssa. Toinen hyvin vahvasti esiin nostettava kaveri on Sebastian Tynkkynen, joka johti nuorisojärjestöä, joka ajettiin fasistisena pois perussuomalaisista, koska se oli niin avoimesti fasistinen, että se tuotti jo niille ongelmia. Et meillä on tätä Tynkkystä, joka on näyttäytynyt kaikessa soihtukulkuessa ja muuta. Ja tietysti no, se nyt ei ole muutenkaan perussuomalaisten kohdalla mikään tällainen poikkeusilmiö. Et samoissa kuvissa ollaan koko aika, ja se on aika tällainen jännä ilmiö, joka on jatkunut myös hyvin pitkään. Ja meidän täytyy niin kuin miettiä, että jos eduskunnassa ei ole mitään äärioikeistokytköksiä, niin mitä helvetin vieraita siellä sitten käy Keskisarjan luona kaljottelemassa, että mikä tämä juttu on. Ja nämä on hyvin hauskoja kysymyksiä, mutta selvästi me nähdään, että jotain on muuttunut, kun nyt se ei ole olemassa äärioikeistoa on muuttunut siihen, että kukaan ei ole koskaan väittänytkään, että äärioikeistoa ei olisi ja näin edespäin. Että ilmeisesti meikäläisten voitto on vääjäämätön, että enää ei pystytä mitenkään mitigoimaan, että Suomessa ei olisi äärioikeistoa, joka on hyvin vaarallista myös. Mutta tästä me päästään jatkamaan. Tässä se merkittävin asia on tietenkin perussuomalaisten tahojen hiljaisuus juuri nyt. Et kun me mietitään vuosien taakse, niin näitä kyseisiä tapauksia on kehuttu Globenin leijoniksi, ja sitten toisella kädellä on valitettu, että paikkakunnan perussuomalaisuusmäärä ja sen kytkökset tämmöisiin toimintoihin on irrelevantteja, ja meillä on tässä turkkilointia sen yhteydessä ollut. Mutta näitä tekojahan ei ole kunnolla pitkämääräjänteisesti tuomittu perussuomalaisten piirissä. Et siellä on korkeintaan se, että silloin kun on pahin mediakohu, niin silloin sanotaan, että hyi, onpa hyvä, että poliisi otti kiinni, ja sitten se jää tähän lauseeseen. Ja tämä eroaa hirveän voimakkaasti siitä, että miten perussuomalaiset on tavanneet pitkäjänteisesti tarttua ties mihin keisseihin. Jopa silloin, kun mitään tietoa ei ole ollut, niin kuin Porvoon tapauksesta muistetaan, että meillä on Tynkkynen ollut ihan kympillä puhumassa siitä tekijän ihoväristä ja muusta, ja siihen on liittynyt tämmöistä ihmekohina. Ja me muistetaan siihen alkuun, kun laitoin tätä Jussi Halla-aho-keissiä, niin hän nimenomaan viittasi siihen, että no niin, että tällaisia asioita tapahtuu. Ja se tavallaan niin kuin muistuttaa just siitä, että perussuomalaiset on tosi pitkään tykännyt ottaa erinäköisiä ja siinä näkyviä väkivaltatapauksia, ja mielellään he ovat myös puuttuneet niihin. Tässä tapauksessa he eivät ole puuttuneet näihin, vaikka he eivät missään tapauksessa ole äärioikeista, mikä on hyvin mielenkiintoinen, koska jos eivät ole, niin mikä se ero on? Ja tämä on tietenkin haasteellinen, koska kun niillä on ollut tätä termikompressiota, missä äärioikeisto on haluttu kiistää olemassa olevaksi, niin siinä on käytetty mitigointikeinoja, ja sitä äärioikeistoa on määritelty hyvin tiukasti. Ja sitten tässä määritelmäkompressiossa on hyvin helposti käynyt sitten se, että jos nämä ei ole äärioikeistoa, niin onko nämä sitten normaalia, maltillisia, turhautuneita patriootteja, vai mikä tämä on tämä juttu? Että tämä retoriikka rupeaa iskemään omaan nilkkaan. Hiljaisuus on joka tapauksessa kiinnostavaa, koska se ei ole näille tyypillistä.
Toki näitä puolustelijoita löytyy, ja nämä puolustelut on melkein pahempia, koska kun sieltä tulee sitä whataboutia, että kun kysytään, että minkä takia perussuomalaiset eivät puutu johonkin, niin sitten siellä nousee vasta, että miksi ette sitten SDP:ssä nosta esiin jotain Lindmanin nuoruussekoilua, ihan niin kuin nämä A olisi niin kuin samassa mittakaavassa. Ja ennen kaikkea se, että minkä takia ne ottaa jonkun Lindmanin, kun se oletushan on se, että Lindman on SDP-läinen. Mutta sitten, jotta ne olisi verrannollisia, niin sehän tarkoittaa sitten, että nämä rikollisjärjestöt olisivat persulaisia. Ja silloin se toki on ymmärrettävä, että minkä takia persulaiset ei ota siihen kantaa, mutta uskoisin, että se strategia, jolla tätä halutaan niin kuin lähestyä, niin olisi jotain muuta. Että vaan niin huvittaa se, että miten usein se on se, että te ette itse ota kantaa johonkin demaritekosiin tai muihin tällaisiin, koska siinä tavallaan vihjataan se implisiittisesti, että hei, tämä persulainen vaikeneminen johtuu siitä, että teillä on samoja kaksoistandardeja. Sitten sä kysyt, että miksi nämä on samoja kaksoistandardeja, miksi nämä on verrannollisia kaksoistandardeja. Onko nämä teikäläisiä? Ja se on tavallaan se, mihin se vie. Ja todennäköisesti se ei ole se, mihin ne haluaa sen vievän. Joten tämä on tosi tyhmä vastaus, tämä whataboutis mitäs yhteydessä. Toki me ollaan törmätty muuhunkin, eli siellä on noussut esiin se, että tuomioistuinten tehtävä on tuomita. Ja tämä on ollut hauska, koska sanotaan näin, että kun Kankaanpää aikojaan nostettiin esiin, niin kukaan ei ole syyllinen ennen kuin on saamassa rangaistuksia ja näin edespäin. Eli syytön kunnes toisin todistetaan, ja sen takia sitä tuomitsemista etukäteen on haluttu välttää. Mutta nyt sitten, kun sitä tuomiota on tapahtunut, niin tämähän on jo vanha juttu. Tämä on puhuttu jo silloin kauan aikaa sitten ja näin edespäin ja näin edespäin. Mutta toisaalta kyllä näissä näkyy vähän sitä semmoista tiettyä realismiakin, eli tyypit saattaa ihan suoraan sanoa, että he ei tuomitse tätä, koska he ei niin kuin koe, että nämä ihmiset olisi mitenkään kristittyjen kimpussa, joka kertoo siitä, että näillä ihmisillä on ihan suora rooli siihen parempaan ja huonompaan väkivaltaan. Ja sitten se on tavallaan silleen, että jos se ei kohdistu kristittyihin, niin ei kiinnosta. Ja suoraan sanoen, kun olen kristittyjen juttuja kuunnellut vuosien mittaan, niin se on varmaan se rehellinen kuvaus siitä, että miten nämä ihmiset oikeasti ajattelee. Ja mä oikein tiedän, mitä sanoa noihin, että okei, kiva kun tunnustit, aivan varmasti milkkaa, mutta sitten samalla on siinä vähän semmoinen, että hei, kiitos rehellisyydestä. Mä sentään uskon tohon vastaukseen. Tosin kuin suunnilleen mihinkään, mikä ikinä vuotaa jonkun Mari Rantasen suusta. Et mä niin kuin pystyn sanomaan sen, että kun ihminen sanoo noin, niin se ei mitigoi jotain ja yritä peitellä vastuuta tai jotain muuta vastaavaa. Et me niin kuin nähdään, että toi ei ole poliitikon vastaus. Ja siinä mielessä mä näen siinä jotain hyvää, vaikka toki se on vähän semmoinen, että hei, et kun uhrit on meikäläisiä, niin siihen suhtaudutaan eri tavalla. Ja kun se on joku ateisti tai joku muu, niin ei sillä ole niin väliä. Ja sit samalla tässä on tietysti noussut esiin se, että moni on viitannut siihen, että nämä on kyvyttömiä ja nämä ei ole saanut keitään hengiltä. Ja nämä ei ole vielä toteuttanut yhtään mitään ja larppaamista. Mut sit samalla meillä on kuitenkin esillä se, että näähän on itse asiassa käynyt transihmisten kimppuun. Semmoisessa keisissä, jota on kuvattu erittäin julmaksi ja raaaksi. Ja on ihan selvä, kun sä luet sen tapahtumakuvauksen. Niin ne olis tappanut ne, jos siihen ei olisi ulkopuoliset tullut väliin. Että nämä ei ole murhaajia niin kuin lähinnä tuurilla. Ja me niin kuin nähdään tässä tavallaan se, että tässä on tämmöinen ideologinen viha transihmisiä vastaan ollut ja niihin on kohdistettu tarkoituksellista väkivaltaa ilmiselvästi tappamistarkoituksessa. Ja tästä ei voi niin kuin vääntää mitään muuta, että asia vaan on nyt näin. Ja me tavallaan niin kuin siinä ehkä korostuu se, että jos joku transihminen kuolee ja jotain kristittyä ei kiinnosta, koska niitä pelottaa vaan ne muslimit, jotka saattaa käydä kristiaanien kimppuun. Ja tämmöisten kanssa sitä mukamassa pitäisi sitten yhdessä jakaa yhteiskunta. Ettekö ymmärrä, että kaikkien täytyisi uhrautua, että saadaan talous kuriin? Mut niin. Tietysti nämä samat kaverit saattaa jossain toisella puhua siitä, että miten tarvitaan luottamus yhteiskuntaa. Että yhteiskunta pysyy kasassa vaan, jos kunnon kristitty voi luottaa, että se saa verorahoilleen vastinetta ja siihen kohdistuvat rikokset otetaan vakavasti ja näin edespäin. Ja silloin me tietysti mietitään, että miksi näitä ei kohdisteta esimerkiksi mun kaltaisia sekulaariateisteihin, jotka saattaa pelätä sitä kreationistien uhkaa ihan oikeasti, koska se on relevanttia. Se tulee niin kuin omassa elämässä vastaankin jatkuvasti. Että mulle joku tulee sanomaan, että kun kristittyjen oppi kieltää tappamisen, niin se on, että mua kiinnostaa se, että mitä teidän oppi sanoo, mutta mua kiinnostaa se, että miten teidän aatetoverinne toimivat ja miten vähän teitä kiinnostaa edes ottaa relevanttina näitä ongelmia. Ja tässä tavallaan ollaan siinä ongelmassa.
että kun se puolueellisuus on riittävän vahva, niin nämä kaverit on silleen, että hei, on olemassa relevanttia väkivaltaa, joka on maahanmuuttajien tekemää väkivaltaa, jota katsotaan tilastosta, ja kun maahanmuuttaja tekee rikoksen, niin se on maahanmuuttajien tekemä rikospiste. Mutta kun valkoinen mies tekee rikoksen, niin sitä ei käsitellä samalla tavalla, vaan siihen tarvitaan joku eri juttu. Ja sä et voi siinä vaiheessa puhua yli- ja aliedustuksista, koska miesten yliedustus väkivaltarikollisuudessa on tilastollinen verrattuna naisiin. Ja sitähän ei saa ottaa, on väärin puhua karhuista ja miehistä ja näin edespäin. Et hirveetä miesfobiaa pitää lietsoa. Ja me aletaan tässä niinku avaamaan just se, että se henki on just se, että nää ei suostu ottamaan vakavasti sitä, että äärioikeistoa edes on hyvin pitkään. Nää tyypit on toiminut niin pitkään, että silloin kun Jussi Halla-aho on puhunut niistä Ohisalon fantasioista, niin nämä tyypit on ollut jo toiminnassa. Ja siinä vaiheessa nyt kun ollaan, niin me nähdään selvästi se, että onko Turun puukotuksen jälkeen Suomessa tapahtunut ainuttakaan islamistista terrori-iskua. Maahanmuuttajat on tehnyt rikoksia, valkoihoiset on tehnyt rikoksia, ihmiset tekee rikoksia. Mutta onko meillä ollut terroristirikoksia? Meillä ei ole tullut kuule kuin noita nasulipersuleita. Ja ainut syy, minkä takia ne ei ole saanut isompaa tuhoa irti, on se, että ne on saatu ajoissa kiinni, kiitos Supon, jolta nyt on leikattu varoja. Todennäköisesti sen takia, että on noloa, kun omi jää kiinni, ihan suoraan. Ja sitten toisaalta ne ei täältä ole tapahtunut mitään muuta. Ja nyt me niinku ruvetaan näkemään, että kenellä on ne fantasiat. Kuka näkee niitä unia, kenellä se maahanmuuttaja haamu tulee demonisoineessa uniin. Että siellä kopsuu pahat matuterroristit huutaa Allahia. Että kenellä ne fantasiat on. Et katsotaan, että montako islamistista terrori-iskua tapahtui tänä vuonna jossain Oulun kauppakeskuksessa keskellä kirkasta päivää. Montako Antifan suorittamaa operaatiota on saatu kiinni? Montako terrorisolua niistä on löytynyt? Nostetaanpas nämä nyt sitten esiin kaikki ja katsotaan, että kuka fantasioi ja kuka puhuu totta. Kenellä on pelkästään pelkopuheita siitä palavista getoista, joita ei näy vieläkään. Ja kenellä on taskussaan sitä, että hei, me ollaan saatu kiinni kavereita, joilla on useita kymmeniä kiloja dynamiittia ja muita räjähteitä. Yeah. Kenellä on fantasioita ja kuka on ollut koko ajan oikeassa? Kuka on ollut niin oikeassa, että se vastapuolen vanha mielipide siitä, että Suomessa on äärioikeistoa, on nykyään niin ilmiselvästi debunkattu, että kaverit väittää, että ne ei ole koskaan olleetkaan sitä mieltä. Kuka on oikeassa, kuka on väärässä? Kuka on se profeetta, jota kannattaa poliittisesti kuunnella ja kuka puhuu kulttuurisotapaskaa, joka kestää 2 vuotta ja vaan sillä toiveella, että ei palata niihin vanhoihin synteihin, kun on tultu pilattua ihmisten mainetta ilman syytä. Et niinku kumpia terrorijärjestöjä USA on liimannut enemmän kirjoihinsa Suomesta? Äärioikeisto vai Antifa? Näin hiljaa hiivitään me kankahan pään yössä. On vasemmisto pötköllään, vaan natsit raataa työssä. Kun pakko on, niin siigataan. Ei siedetä maahanmuuttoa milloinkaan. Ei dynamiitit selkäähän, konituliaset kouraahan. Tommi Kimmo, Aku, Markus ja Jere Maatias. Ja kun me käymme transväkivaltaan, jo huomaa persulitkin. En aseitteemme pomminiin ja nyrkkiraudan jonkin. Ja transihmisiä turpahan voi joskus vetää ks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 k
vapautuneet Tommi Kimmo, Aku, Markus ja Jere Maatias.